1970- ja 80-lukujen vaihteessa lähes samanaikaisesti diskon ja punkin kanssa maatamme ravisteli ilmiö, joka otti vaikutteensa lähinnä 50-luvun Yhdysvalloista. Musiikintekijät kierrättivät 20 vuotta vanhoja ideoita ja yhdistivät niihin uusiakin vaikutteita. Pukeutumis- ja käyttäytymistyylit otettiin vanhoista valokuvista ja elokuvista. Nuortenlehdet ja muu media olivat ilmiöistä innoissaan ja ihmeissään. Bändirintamalla kuunneltiin brittiläisiä Matchboxia ja Crazy Cavan ja suomalaisista bändeistä tunnetuin oli Teddy and the Tigers, mutta monet muutkin rockabilly-bändit saivat maistaa mainetta, pääsivät televisioon ja sitä kautta tänne elävään arkistoon. No mikä tämä silloinen Tetty sitten on? Siitä kertoo meille Jaana. 50-luvun alussa Englannissa nuoret rupesivat pukeutumaan Edward VII ajan tyylisesti. Siitä he saivat nimen Teddy. Alussa se oli hyvin väkivaltaista, mutta myöhemmin kun Bill Haleyltä rupesi tulee rock'n'rollia, nuoriso omi sen itselleen. Sen jälkeen väkivalta rupesi vähenemään ja he rupesivat pyörimään paikoissa, missä saivat kuulla rock'n'rollia. 60-luvulla oli hiljaiseloa, mutta sitten 70-luvun alkupuolella rock and roll tuli jälleen muotiin ja 70-luvun loppupuolella myös Suomessa rupesi ilmestymään TD:jä. Meillä nyt on nämä esikuvat rajoittuu näihin, juuri näihin 50-luvun henkilöihin, suuriin rock-taiteilijoihin. Eddie Cochran, yksi niistä. Kyllä. Varmasti. Ja sitten Gene Vincent. Aivan. Johnny Carroll. Buddy Holly. Joo, no en mä tiedä, olenko me luotu nyt vielä mitään uutta. Me ollaan tuotu takaisin tää vanha ja tää mikä nyt oli ensimmäinen varsinainen nuorisomusiikki. Seiso punaisessa haara-asennossa paino varpaille ja polvet hieman taivutettuina. Nosta oikean jalan kantapäätä taivuttaen polvea hieman samalla enemmän. Vartalo kääntyy hieman vasemmalle ja oikea käsi nousee eteen. Tällä ei näy tuo. Taivuta polvea tällä haara-asentoa. Tuolla näin. No. Hyvä, sehän menee hyvin. Mitä se menee laaja? Laami tendö. Ja sitten se vaihtui näin. Onko se näin? No, on. Laami tendö. Love it me. No niin, esittelen teille hyvät ystävät tässä bändin nimeltä Jamrock Band. Rumpali Kalle! Kaljakitaristi Hanski! Saksofonisti Rane! Basisti Matti! Ja soolistaja Joy! Ja kokonaisuudessa The Jamrock Band! Well, let me admit you, told me how you can. You said your logic could not be compared. I'm feeling that right there on the spot. Why you let me hold it so they'll never stop? But if your love is stopping loving you, baby, you're just wasting your time.
sanotaan. Tällaista roskaa. Ei tää on mitään roskaa, tää on hyvää rockia. Mitä sä sit itse kuuntelit ennen kuin susta tuli fossiin? Minä vai? Voi kuule. Voi, silloin oli ihan toista, oli oikein kunnon rockia. Ketä sit mukaan? Ketä? Tiedätä sä? Elvis oli ja Tommy Steele oli, Fats Domino oli ja... Sähän taidat olla vanha rockkari. Kyllä mäkin Paulankaa kuuntelen. Joo, tiedätkö muuten mä oon ollut sen konsertissa? Ei, ihaks tosi. I'm a rocky daddy from Ding-Dong, Tennessee. Well, I tell little mama, hold me tight. Put your love, oh, rock tonight. Cause I'm a rocky daddy. I'm a rocky daddy. I'm a rocky daddy from Ding-Dong, Tennessee. All right now. Cause I'm a rocky daddy. I'm a rocky daddy. I'm a rocky daddy from Ding-Dong. On July the 2nd, 1953. Kuule, mistä tää homma sais vaan alkuun, että sä rupes dikkaamaan tätä vanhaa juttuja? Mut josti mulle joskus vuonna 1992 semmoseen kokoelma-LP:t. Siinä oli Bill Haleyn Rock and Roll Clock ja Jerry Lee Lewisin Hula or Shake It Gone. Eka tämän Frutti teki nyt. Tai siis niinku Hula or Shake It Gone teki mut niin animaalisen vaikutuksen. Kai se sit viikin. Rupesit sit heti hankkii tuollaisia vanhoja vaatteita? Ei, mä silloin. Mä kuliskelin pitkä aikaa kireissä farkussa. No kuule, onks tää vähän sellainen ulkonäöllinen juttu? Sä pukeudut tietyllä tavalla, sun huone näyttää tietynlaiselta, eikä ole mitään muuta. No on siinä aika paljon amerikkalaista. Amerikkalaista? No. Mä en halua tarjota sillä niinku suorastaan jumalaa amerikkalaisen systeemin kyllä aika mättä, mutta siis New Yorkissa on sitä juttu. 50-luvun harrastamista tuli usein elämäntyyli. Monille ei pelkkä musiikki tai elokuvat riittäneet, vaan pakettiin kuului lisäksi pukeutuminen, hiustyyli, sisustaminen, prätkät ja autot. Tuo terminologia on meikäläiselle vielä vähän hämärän peitossa, eli mitä eroa tedeillä, fiftareilla, rockareilla ja diinareilla oikein sitten oli. Mutta onneksi meillä on tänäänkin alan mies vastaamassa näihin kysymyksiin. Slippers ponnisti Helsingin Jakomäestä ja oli yksi tuon ajan suosituimpia rockabilly-bändejä. Slippersin Keke saa kertoa lisää. Aika paljon ainakin pukeutuminen on aika paljon erilaista. Nämä rockarithan on just tätä nahkarotsi, biker, bootsi, farkkuosastoa silleen. Ja sitten taas tedit niin heillä oli sitten drapeja ja tai on vieläkin. Ja sitten no diinarit on mun mielestä vähän niinku siinä välimaastossa, että sitten ollaan sit niinku 50s pukuja. Ja mut nykypäivänä niin mun mielestä se ero ei ole enää niin hillitön kuin silloin, että silloin oli ne katokarjat mun mielestä paljon vahvemmin esillä silleen. Mä muistan ainakin silloin, kun tuli tää diinarivaihe, niin kyllähän sitä niinku oli just suosikissa ja kaikkialla oli niinku näitä pukeutumiskoodeja. Ja samaten just rockabilly-boomin myötä, niin sama juttu silleen, että piti näyttää siltä. Ja tietysti englantilaiset bändithän oli ainakin rockabilly-aikoina, niin oli semmosia suunnannäyttäjiä silleen. Varsinkin niille, ketkä ei niinku välttämättä ollut syventynyt niin siihen juttuun silleen, että lukenut historiaa tai jotain muuta vastaavaa. Voisiko ajatella, että tässä ilmiössä tämmöisen niin kuin vanha 50-luvun ja Amerikan ihannoinnissa oli kyse jonkunnäköisestä anarkiasta tai semmoisesta niin kuin
halusta muuttaa yhteiskuntaa jollain tavalla? En mä usko. Kyllä se oli kuitenkin oli se yhteinen juttu, oli se musiikki. Et en mä ainakaan ei omakohtaista eikä silleen niinku piirissäkään ollut sellaista niinku mitään semmoista niinku meininkiä, että nyt tässä niinku on kapinavaihde päällä. Tedien ja Hämyjen ja punkkareiden välinen vihanpito ja tappelu on dokumentoitu tuolla Yleisradion ohjelmissakin silloin 70-luvun lopussa. Miten todellinen ilmiö se oli? Vai oliko se vain niinku tiedotusvälineiden paisuttelemaa? Onko sulla omakohtaisia kokemuksia tästä? Ei silleen oikeastaan omakohtaista kokemusta. Tietysti silloin kuuli juttuja ja aika pitkällähän ne painottu tuohon rautatieaseman seutuville ne systeemit silleen, että kyllä mä nyt kuulin, että siellä tukkia leikattiin ja tätä osastoa, mutta esimerkiksi mitä mä keikoilla näin, niin ei siellä ainakaan, mehän tehtiin muutamiakin niin kuin yhteiskeikkoja, saattoi olla punk-bändien kanssa, niin kyllä mun mielestä aika hyvin siellä tuli ihmiset juttuun. Esimerkiksi Lepakossa, niin siellähän siellä ainakin, niin, no punkkarit kävi vaan sen takia, että ne dikkas, mä tiedän, että ne dikkas niinku musaa, rockabilia, mutta niiden piti sitten käydä kuitenkin sylkemässä vähän lavalle, että tässä ollaan silleen. No oliks Teddy and the Tigers ja DuckTales, Jamrock Band, sit oli Freddy Falcon, oliks Bobcats jo silloin? Oliks nämä bändit nimenomaan niinku hengenheimolaisia Slippersin kanssa? Joo, toisaalta hengenheimolaisia, mutta sitten taas toisaalta niin Slippershän ei ollut niin silleen orientoitunut siihen originaalisoundiin, eikä silleen, että mehän tehtiin se kuitenkin niinku nykyaikaisilla soundeilla. Ja sehän oli tietyt tahot, niin nehän ei digannut niinku Slippersia sen takia, koska me ei oltu siinä niinku originaalilaatikossa. Mutta musiikin suhteen, siis ylipäätään oltiin hengenheimolaisia. Matchbox, Crazy Kavan, sitten vähän myöhemmin Stray Cats. Oliko ne kun mä muistan lukeneeni sellaisen jutun, että niinku, esimerkiksi Lontoossa kukaan ei ollut koskaan kuullutkaan Crazy Kavanista silloin, kun se alkoi olla niinku iso stara Suomessa. Oliko ne sun mielestä niinku aitoja rockabilly-bändejä vai kuinka paljon niissä oli kyse? Kuin ilmiöiden rahastamisesta tai niin tällaista muoti-ilmiöstä. Mehän oltiin meidän ensimmäiset keikat oli itse asiassa, me oltiin Matchboxin lämmittelybändinä kolmella keikalla. Ja kyllä ainakin se, miten he pukeutui ja oli siinä kolme päivää messissä, niin kyllä mä ainakin niin kuin haistoin sen, että kundit niin kuin dikkaa oikeasti siitä jutusta. Tai siis miehiähän ne oli jo silloin silleen, että mehän oltiin ihan nöysipoikia, mutta ja veivaahan ne vieläkin. Niistä ihmisistä, jotka silloin 80-lukujen vaihteessa dikkas tätä meininkiä, niin näkyykö niitä edelleen teidän yleisössä? Kyllä, joo. Ja mikä hauskaa, niin heidän lapsiaan. Että se on tosi nastaa nähdä, että sieltä on tulossa niinku uusi sukupolvi. Et, tosiaan eläkekeikalla niin 18-vuotias Vesseli tuli silleen, että sä oot mennyt nimmarin mun faijalle. Se dikkaa teistä ihan älyttömästi. Et se on silleen tosi hauskaa. Et toisaalta siis skenehän on pieni vieläkin, mutta se on hauskaa kuitenkin, että jotkut jaksaa järjestää niitä bileitä ja seminaareja, niin kuin me sanotaan bändin jätkien kesken, biliseminaareja. Mitkä 50-luvun vaikutteista olisi sun mielestä voinut jäädä sinne 50-luvulle? Mitkä oli niin kamalia, että niitä ei olisi tarvittu oikeastaan siinä boomissa? No ehkä ne etelävaltioiden liput. ne olisi saanut jäädä sinne Amerikan mantereelle.
sen takia, mitä ne niinku tavallaan edusti. Niin, että se oli silleen, että eihän sitä... No tietysti jotkut ihmiset kelas varmaan silleen, niinku, että mikä juttu tää on. Ja kuitenkin, kun mäkin kuulin, että niihin liittyi kuitenkin Suomessakin sitten tätä huonoa meininkiä. Ja siellä sitten niinku tosiaan esiintyi tää samainen lippu niissä yhteyksissä, niin se ei ollut ollenkaan niinku hyvä juttu. Puhutaan sitten Slippersista Tuubi-ohjelmassa vuonna 1981. Mitä sä, Keke, muistat tuosta esiintymisestä ja haastattelusta? No, haastatteluhan oli suht lyhyt silleen, että me oltiin... Sen mä muistan, että me tultiin silloin, olisiko ollut Kuopiosta jostain keikalta suoraan aamu 8 MTV sinne, että suoraan keikkabussista pölähdettiin paikalle. Että olihan se silleen tietysti nuorelle pojalle, niin hei, että me päästään telkkariin, niin makea juttuhan se oli. Se oli ensimmäinen kerta. Oli, joo. Rockabilia ja 50-luvun paluuta lisää tietysti Ylen elävässä arkistossa. Moni 70-80-lukujen vaihteen rockabilly-bändeistä on jo historiaa, mutta koska 50-luku on yhä monelle elämäntyyli ja tärkeä asia, bändejä ja musiikkia tarvitaan. Slipperskin teki comebackin 90-luvun lopulla ja tekee musiikkia tänäkin päivänä. Tässä kuitenkin näyte Slippersin historiasta. Taltiointi on peräisin Tuubi-ohjelmasta vuodelta 1981. Teet kättelyssä voitte kotikatsomoissa kääriä matot syrjään, vuolla hiukka kyntteliä lattialle ja antaa palaa, sillä nyt The Slippers-yhtye käskee kappaleen You Bangin' Stomp. Oh well, I rock for the Iliad, I rock for the Spain, rocking in the mountains in the soul the same. I rock in New Africa, I run on the hill, I say never to me the good looking skin. A part of the weed, I look at the floor, I say they catch me when you bang your stone. How you bang your stone, be the rock and roll, I be anything that could never be told. How you bang your stone, how you bang your stone, with a chicken drive, the cool cat wild. Cool cat by girl.